Mitä jätevesilainsäädännön muutos merkitsee minulle? Uusi jätevesilaki tuli voimaan vuonna 2017 ja se koskettaa lukuisia asukkaita ja mökkiläisiä ympäri Suomea. Käytännössä laki tarkoittaa, että jos talo tai mökki on pohjavesialueella tai alle sadan metrin päässä vesistöstä, jätevesiasiat on laitettava kuntoon lokakuun 2019 loppuun mennessä. Jos rakennuksessa on vain kantovesi ja huussi, josta ei aiheudu ympäristölle vaaraa, ei jätevesijärjestelmän kanssa tarvitse säätää. Muissa kiinteistöissä jättevesi-remontti pitää tehdä vasta isomman remontin yhteydessä. Esimerkiksi jos rakennetaan vesivessa. Vapautuksen voi edelleen saada jän perusteella tai sosiaalisista syistä. Jätevesilain lisäksi useimmissa kunnissa on omat ympäristömääräykset, jotka vaativat tiukempaa jätevesien puhdistusta. Ranta- ja pohjavesialueilla tämä edellyttää usein WC-vesien ohjaamista umpisäiliöön tai toisenlaista käymällä ratkaisua. Harmaat vedet voidaan käsitellä paikallisesti, esimerkiksi Vestellin biopuhdistajalla. Me Vestellillä olemme erikoistuneet harmaan jäteveden käsittelyyn ja siihen meillä on huipputuotteet. Ennen jätevesiremontin aloitusta tarvitset jätevesisuunnitelman kuntaan toimitettavaksi. Tunnemme paikalliset jätevesisuunnittelijat koko Suomessa, ja osaamme halutessasi suositella asiantuntijaa avuksesi. Tuotteitamme voi ostaa jälleenmyyjien kautta. Jos et löydä etsimääsi, tai haluat kysyä tarkemmin, mitä jätevesilaki tarkoittaa sinulle, Autamme mielellämme. Katso lisää. Vesteli.fi